Impostor, impostor. Impostor. Joo, ehtäisinkään mä. Oi ei, röpönen. Mitä sä käy? Röpönen! Mitä siellä tapahtuu? Mikä sillä on? Ja siellä on. Toi kuulosti Call of Dutyn zombiilta oikeesti nyt kun miettii. Jep, mä sanoin. Kuulostaa ihan siltä. Sä oot ihan oikeessa. Mä annan teille armoa. En mä täältä oikeesti tuu ketään syömään. Älä anna armoa. Älä anna armoa. Älä viitti. Älä armoa. Nedde, eikö siis, Nami, sä voit uhrautua. Älä sano mun nimeä. Mä en luulen, että sä näit, mut mä oon täällä tekee sit tehtävää silleen. Se oli lähellä, Nami. Se oli lähellä, Nami. Missä on Skopi? Ei, mitä se oli niin kaukana sai, mut miten? Miten se sai mut? Itse kun tosta kuuluu tommonen ääni aina tälleen. Tekee tehtävää, niin toi tekee ihan tahalle ja sieltä tulee musiikkia. Ei tullakaan ihan tahalle. Oh my god, siellä on Röpönen. Siellä se oli oikeesti. Mä en tiedä tullasinko mä nytten, mutta. Ei! Täällä vaihellaan venttiilejä, kun niin vaan virkuleesti. Aloo! Missä ne kaikki on? Mä oon samaa mieltä. Missä kaikki on? Jotkut on kunnon piilossa, heikä! Juoksi! Se kuoli! Vitsi mä vihaan tehdä noita tai joukkoja. Varovasti juokse! Mä en mitään. Oh my god, juokse! Mä näen mitään! Röpö, ei mitään, ei kannata. Nami, pysy piilossa. Mä oon niin pieni tää visio. Nami! Nami! Sä tiesit, et se on siinä väärä suuntaan. Älkää! Miten Röpö ties? Koodit päällä. Oh my god. Mä en tiedä, mitä ajatella tästä. Mä en spoilaa mitään, mä oon hiljaa. Ei! Ootko tää ainut elossa? Oot. Nyt sun pitää tehdä äkkiä tehtävät. Nyt tulee vielä se juuri. Tämä on kauhe. 46 sekkaa vielä. Herra jumala, äkkiä tein ne täskit. En ole täällä, et katso karttaa. Apua, vitsi, Röpö on kyllä nopee. Oh my god. Vaikka juoksen vaan. Missä on? Juokse, pakko juokse. Oh my god, mitä tapahtui? Etkö sä? Mä toivon, että et. Mä suuresti toivon, että ei. Juokset vaan. Juokse, hyvä. Tuliko voittaa? Tuliko? Se on! Hyvä pakpa! Oh my god! Siis tos kävi niin lähellä pitotilanteet. Miten sä pakpa selvisit? Noin liian lähellä. Mä en tiedä, miten mä selvisin. Mitä tää on näin pelottavaa? Se on niin lähellä. Sä näet. Oh my god! Sykehän tässä nousee, kun pelottaa. Niin nousee, siis nytkin on. Enemmän kuin siinä normi amallissa. Mulla on niinku 97 syke. Ois päivän kreisiä. Tää on niin söpö. Hommatkaa tekin tämmönen pikku napero tähän viereen. Tää on niin söpö. Okei. Tuo lemmikki sit työpaikalle. Nyt mennään. Nonni. Hyvä panda. Noo, kuka oli kiitosti. No se on panda. Okei. No niin. Ja nyt tee semmos... Tee hirviö ääntä, Tinke. Oot semmos... Ahdisit oikein apuu siihen. Näkyy vaan, kun sä kaaroit tossa ja iso kysymys kuuluukin sitten, että niin... Minne on mahdollista mennä? Täältä tullaan. Et tuu! Hirveä ääni. Oh my god. Täällä on kädet ääriks. Lähetäs niinku... Ei osu. Mitä? Sä olitkin täällä, mä tulin sun syliin. Oh my god. Mä pelottaa nyt kyllä niin paljon, koska äsken tapahtui yksi juttu. Mikä hengissä? Siis mä en vieläkään tiedä, mitä tuo mittari toimii. Oh my god, niin Röpönen kuoli!
Nauraa vaan. Sanoin, että piilosleikistä. Nää piilosleikissä nää tietyt kasvit on kauheita. Sain semmosen panikin naviin! Hei hei! Mitkä heavy musiikit? Mitkä ne on? Oh my god, heavy musiikit on kyllä kovia. Mä en tiedä mitä pitää sanoa. Yeah. Tulee paniikki. Nice! Oh my god. Mulla oikeesti sydän pomppaa. Se tulee kohta irti musta. Joopa. Mua jännittää ihan liikaa. Jannika kauhea. Tulitko takaisin? Se on kysymys suuri. Että missä päin olen tällä kertaa? Mä en tiedä mistä mitä. Mä en tiedä mitä. Mä oon ihan niinku hiljaa, kun mua vaan niinku pelottaa. Tää on niinku ihan hiljaa. Mäkin on niinku täällä hiljaa ihan vaan sen takia. Mä kuulutan musiikkia. Se tuli kuin tilauksesta. Mä olin paniikissa käyttänyt. Mitä tapahtuu? Mitä legit tapahtuu? Ei, mitä mä oon laittanut vasta kaksi oikeesti? Mä oon niin huono tässä. Mitä tapahtuu? Mitä legit tapahtuu? Siis mä en löydä näitä tehtäviä. Älä säikytele, Scope. Pakpa nyt ei. Et säikytä mua. Hyvin menee, Tinke. Hyvin menee. Ei tästä tuu mitään. Mä annan pakkoa mennä edellä. Mä oon Nikon löydä teitä. Armaa. Kuinka tähdin kerran jestas mä säikähdin. Eiks mä en nyt vaan juosta, Pakpa? Nyt kannattaa vaan juosta. Nyt juosta. Mutta kun mä en tiedä, missä suunnassa Tinke on. Oh my god, meidän syke vaan näkyy. Mä en hei! Miten sä saippuut? Hörtinä, kun Tinke on nopea! Miten se saimut? Mitä mä voin kummitella? Mitä? Se on nopeampi varmaan kuin normi. Skouppi, miksi mä voin kummitella sua? Mäkin pystyn kummitella sua. Ja kun sä jahtaat mua tällä hetkellä periaatteessa. Niin. Kiva, kun sä näet mut koko ajan. Kuka on vielä? Juokse! Ei missä! Mua pelottaa, oh my god! Jee! Sä juoksit kaksi kertaa mun ohi, kun sä tulit mun näkökenttää. Mä löysin piilon, kun mä en nyt kerro sitä obvious. Okei. Nami! Oi, oh no! Oh no! Nami, nyt tee se mörre ääni, se just toi. Joo, oikeesti niin pelottava. Ai, mulla tulee, tää tulee tämmönen pieni kutsi tähän alkuun. Joo. Okei. Kutsi. No näköjään. Mä toivon, että sä et tiedä yhtään, missä me ollaan. Tää on se kafeteria syhdessä piilossa. Onks tehtävien teolle joku keybindi? Se lyhentää vähän aikaa siis tuolta. Jep, ja mut silleen pystyks painaa. Jos pystyy tappaa, niin pystyyks tää tehtävä jostain? Mä teen siis ihan vaan niinku spaceillä. Spaceillä avaan tehtävän. Okei. Mitä toi space teki? Avaa tehtävän. Niin. Koska mä oon oikeesti tehnyt kaikki hiirellä. Kaikki tapat ja kaikki. Joo, muukin sama. Mäkin oon tehnyt hiirellä. Hui. Älä säkytä mua, opo, mä oon ihan panikissa täällä. Eihän tappoo voi space. Ei. Oh my god. Pystyyköhän, kun pystyy venttaa myös niinku V-llä, jos on impo, mutta toimiikohan se tässä myös, ootteko sitä testannut? Mä olin jossain tosi lähellä Namikoa äsken, ja se oli sika ahdistavaa. Ai vitsi, me molemmat kuultiin sen musiikki heti panikki. Joo. Apua! Kädet vaan tärisee täällä, kun menee yrittää tehdä tehtäviä. Mä mulki, tärisee. Meneekö? Menee kaikki mahdollisesti. Sanoitko Namiko, että on ihan hirveetä, sä oot impostoon? Mä en oo näin vielä ketään kertaakaan. Musiikki jotenkin menee silleen. Mä en tiedä, missä kohtaa se yhdessä vaan. Oh my god, sä vaan niinku menit mun ohi! Missä te menette? Kärisee niin paljon. Siis Nami vaan meni mun ohi. Pystyyks näin? Pystyy. Nami, sä et nähny, mä olin sun vieressä. Näköjään. Ai jaha. Tää musiikki on niin kovalla, että en todella tiedä, missä kaikki menee. Laita pienelle nytte. Uno. En sanonut mitään, siis ei ollut mitään. Ei. Siis tää on tosi vaikeeta. Kenen lähellä se on? Mistä tiedän? Se oli mun lähellä. Niin oli munkin. Ja munkin. Mä en ole vieläkään ketään. Paitsi sä... Ai nyt ei voi enää tehdä niitä tehtäviä. Ei, miten sä saippuut? Oh my god! Miten mä nyt olen hiljaa? Oh my god, Namiko! Miten se sai mut? Okay. No missä sait mut, vitsi? Mitä tapahtuu?
Sä näet sä niinku, mut mun tulee tuo äsken, että... Ensin näet meidät mapilla, sä pistit näkemiin. Mä yritän, mutta tota... Mulla ainakin tulee koko ajan varoitus, et sä... Se oli aivan sika ahdistavaa. Mä en tiedä, mä en muista enää kuka mun edessä kuoli, mutta... Oh my god, voisko toi trackeri nyt mennä pois? Tosi vaikee. Tota... Yritän säikytellä sua. Tuleeko sulle mitään? Apua. Oi vitsi, mä säikähdin sua. Mä menin sua viimoin. Siis, se on vaikeeta vähän se, että jos sanon nominee... Mitä te alussa te tapoitte ihan kaikki ihan heti? Musta tuntuu, että me ei tajuttu vielä, miten tätä pelataan. Nyt vasta alkanut jengi silleen tajuu, niin sit pääsee piiloihin ja kaikkeen. Olisin voinut sit olla eka. Saanut joku kiinni.